No niin, IO teki viikon tekniikkakatsaus perjantai ja tällä kertaa sitten meidän Tampereen vahvistuksen Juha Kokkosen sijaan paikan päällä olisi Turusta Petrus, morjesta, kuuluuko? Juu, hyvin kuuluu ja hyvät iltapäivät sen Porinkin suuntaan. No niin, hieno juttu. Tuota. Katsotaas nyt. Teikäläisen webbikamera on ilmeisesti pysähtynyt. No juu, näyttää se striimin puolella kovin pysähtyneeltä. Hyvin alkoi se. Joo, hyvin staattinen. Saatkohan sä se sieltä korjattua vai? Se on Discordissa, se pyörii kyllä ihan normaalisti. Aha, okay, eli se on okay. Nyt jossain siellä päässä se. No minäpä korjaan. Mä ajattelin, että jätkä on ottanut tosiaan vähän vakavamman ilmeen, mutta toi. Katsotaas. Mitä tapahtuu? Ei päästy ainakaan ilman teknisiä. No niin, katos, vaihdettiin maa-alue tosta noin. Ja. No niin, nyt näyttää taas paremmalta. Katsotaas miltä tää. Jes, nyt on teikäläinenkin liikkuvana. Taas. Ei tarvi jäpittää paikallaan seuraavaa tuntia. Mutta joo, käydään läpi viikon tapahtumat ja uutiset tietotekniikan ja mobiilin saralta. Ja jutellaan taas vähän, että mitä kenties on tässä lähiaikoina tulossa. Tässä olisi nyt toi uunituore GeForce GTX 1650 saapunut itse asiassa jo pari viikkoa sitten, mutta toi Nvidia päätti syystä tai toisesta julkaista ajurit lehdistölle samana päivänä, kun näytönohjaaja tuli myyntiin, ettei vaan olisi testejä julki myyntiin tulopäivänä. Siinä voi jokainen päätellä, että onko se niinku hyvä vai huono merkki, kun valmistaja kikkailee tällä, ettei anna medialle ajureita, millä tuotetta testata. Mutta joo, siitä ehkä lisää sitten, kun ollaan uutiset käsitelty. Mitäs siellä nyt olikaan tapahtunut sitten? Katsotaan, saadaanko me täältä. Siellä näyttäisi olevan tuon viime viikkoisen jälkeen Huawei P30 Pro-artikkeli, mutta ne varmaan menee sinne loppuun. Se itse asiassa taidettiin käydä. Okei. Se on julkaistu kyllä. No joo, kyllä se varmaan käytiin siinä. Mutta sitten olisi Samsungin tai niiden ongelmia ainakin. Joo, katos, kun me käytiin viime perjantaina. Eikö hetkonen, mitä ihmettä? No, ehkä me käytiin se P30 Pro ja ehkä ei, mutta toi. Mä muistaisin, että me käytiin se. No, ei oo. Se on varmaan Juha pistänyt ehkä tuon uutisen vaan sen jälkeen, kun se on tullut se artikkelin julki. Mut joo. Aivan näin. Sitten semmonenhan siinä sitten tapahtui heti torstain viikkokatsauksen jälkeen, että alkoi tulla ensimmäisiä raportteja Samsungin taittuvanäyttöisestä Galaxy Foldista. Eli tässähän nyt on ollut viimeinen viikko aika vauhdikas Samsungille. Siinä rupesi, ne sai viime viikolla jaettua Jenkeissä testaajille, toimittajille noi testilaitteet, ja eihän siinä mennyt kuin pari päivää, niin oliko niitä nyt ainakin 4 laitetta sitten, mitkä oli mennyt rikki, varsinkin ton näytön osalta. Joo, kaikki hajoamista taisi olla nimenomaan näyttöön liittyviä, mutta osahan sitten paljastui, että ne olikin tietämättömyyttä niin itse menneet omaan sitten, kun ei ollut sopivia varoitustekstejä kyllin näkyvillä paikoilla. Joo, tässä oli kahdenlaista ongelmaa. Yksi ongelma oli se, että nämä toimittajat ruvennut repimään tästä puhelimen pinnasta tätä suojakalvoa irti. Tämä suojakalvo nyt ei vaan ollut siis mikään tämmöinen perinteinen suojakalvo, joku muovi, mikä suojaa näyttöä, vaan tämä on ilmeisesti jotenkin aika kriittisesti yhteydessä tuon laitteen toimintaan, ja saman tien kun tämän kalvo vissiin repäisee pois, niin noin näytöt hajoaa tuossa alla. Joo, itse asiassa toi iFixitti, kun tämän purki osin, niin kommentoi asiaa, että heidän näkemyksensä mukaan se olisi vaan tavallinen suojakalvo. Okay. Mutta koska se on siinä jollain kivalla liimalla kiinni ja se näyttö on niin hauras, niin sitten sen irrottaminen lähes varmasti hajottaa näytön. Justiinsa näin. Joo, ja siinähän oli sitten tämmöinen tapahtunut vielä. Tämä koko skenaario on kyllä, mä en niinku edes ymmärrä, miten tämä nyt taas Samsungilla on oikein niinku onnistuttu suorastaan niinku tuuhioimaan tähän tahtiin. Eli arvostelijoille annettiin nämä testikappaleet, ja niissä ei ollut mitään varoitusta niinku edes tässä puhelimessa, että älä poista tätä suojakalvoa. Ja ilmeisesti myyntiin
myyntiin tulevissa laitteissa sitten taas semmoinen varoitus oli siinä hyvinkin pienellä tai huomaamattomalla, mutta näillä testaajilla ei tämmöistä edes ollut. Ja sitten oli, oli toinen tapaus, oli toi, mä en muista mikä se oli, Vergen toimittajalla oli ainakin. No nämä oli näitä kalvorepijöitä, mutta... Vergellä oli jotain moskaa päässyt sinne sarana ja näytön väliin. Joo. Ja se sitten totta kai kuprusteli näyttöä ja taisi jopa puhkaista sen. Joo, Vergellä oli tosiaan mennyt täältä, kun tässä on tässä sarana, tässä päin. No itse asiassa se näkyy siinä iFixity. No tässäkin on se, että voisi katsoa se iFixityn purkukuvat, mutta kun nekin on, Samsung on käskenyt tai painostanut iFixityä poistamaan ne purkukuvat. Joo, meilläkin niin... on vaan muutama kuva, minkä tajusin ottaa talteen siitä ajoissa. Katsotaas nyt täällä oli jossain, ne oli tallessa täällä archive.orgissa tai jossain. Katsotaan, saanko mä nää kaivettua täältä. Eikö nyt ne on lähtenyt täältäkin pois ja ne... Kyllä ne latautuu tänne näin. Niin, niin tässä on tosiaan tässä taitoskohdassa, mä en ymmärrä, se on ihan hirveä kolo siis. Ensinnäkin täällä niin kuin alapäädyssä, mistä sinne voi mennä niin kuin moskaa tonne näytön alle. Ja sitten täällä oli niinku tää koko pääty oli jotenkin kanssa, että sinnekin, mä katson missä se on se päätykuva, tossa on tää toinen kuva. Eli tänne niinku päätyy voi mennä kanssa sitä moskaa, jos se näyttö on niinku niin herkkä, niin 7 mm aukko. Aika käsittämätön suunnittelu jotenkin, en edes osaa kuvailla niin, mikä on. Kai se tehdaskäytössä pääasiassa testattu, niin eihän siellä mitään pikkukiviä ole, mitkä sinne väliin menisi. Niin, siis joo, ja muutenkin, kun Juhan kanssa on tästä aiheesta niin puhuttu, koska tämä nyt on kuitenkin tekniseltä toteutukseltaan tämä Galaxy Fold kuitenkin, että justiinsa, että tämän, se pikkunäyttöhän on hyvin semmoinen pieni, ja tämä näyttö on ensinnäkin täällä sisäpuolella, ja kaikin puolin tämä vaikuttaa niin huomattavasti konservatiivisemmalta ratkaisulta kuin se Huawei Mate X. Niin, että just, että Juhakin on monta kertaa sanonut, että no ehkä Samsung on sitten justiinsa niin siihen kestävyyteen ja siihen niin ajatellut, että se olisi sitten varmasti semmoinen vähän robustiimpi ratkaisu kuin toi Huawei. Mutta tämähän on ollut täydellinen katastrofi suorastaan niin kahden päivän jälkeen. Ja se, miten on ollut niin... tosiaan kyllä katastrofia. Vähän nyt sen takia itse epäilyttää, miten se Huawei kanssa sen... No heillä on tietenkin toi isompi... kääntyvyys edes siinä, mutta ulkopuolella on. Joo, ja se on tehty eri lailla. Se on niin. Se saranahan on tehty just sillain, että siinä missä tässä Samsungissahan tämä laitehan ei niinku taitu täältä juuresta, tämähän ei taitu niinku kiinni, vaan tähän justiinsa jää tämä aukko, koska ihan niinku fysiikan lakien mukaan, kun tuommoista niinku sädettä tuosta noinku taivuttaa, niin Huaweihan on suunnitellut se saranan, että se myös lyhenee niin se sarana samaa tahtia, kun se menee kiinni. Eli se Huawei-laitehan menee niin täysin kiinni, että siihen ei jää tuommoisia aukkoja. Niin. Joo, mutta sitten kun se näyttö on vielä siinä ulkopuolella, ja kyllähän voin sinne kuvitella, että jotain koloja sinne väkisinkin voi jäädä, niin joo, kyllä. Ei ole hirveätä luottoa vielä. Et toki jos olen väärässä, niin hieno asia ja hyvä Huaweille. Niin, siis joo, olen nähnyt kuitenkin se Mate X niin kuin sellainen käytännössä, ja niin se, huolimatta siitä, että se näyttö oli ulkopuolella ja näin, niin mun mielestä se niin kuin näytti jotenkin aika, että semmoiselta, että se jopa voisi toimia, että aika rajusti sitä siinä niin kuin käsiteltiin ja näin, ja ei se, niin kuin, en mä tiedä, ei se ainakaan näyttänyt sillä lailla ulkoisesti, että siinä nyt olisi välttämättä ihan hirveitä haavoittuvuuksia, mutta totta kai ymmärrettävää on, että kun se näyttö on siinä ulkopuolella, että jos siihen jotain iskuja tulee tai tämmöisiä, niin siihen se saattaa olla sitten vähän herkempi, mutta toi, en mä nyt ainakaan näkisi ehkä, että tämmöisiä ongelmia, mitä tässä heti on Samsungin kanssa tullut vastaan, niin välttämättä tulisi. Toivotan parasta ja pelätään pahin. Kahden tonnin puhelimistahan on tosiaan kysymys, ja nythän hommahan on tässä nyt eskaloitunut viikon aikana niin, että ensin tuli nämä raportit, että näitä on ruvennut menemään näyttöjä rikki, siitä syystä on otettu näitä suojamuoveja pois, ja sitten, että sinne näytön väliin on mennyt jotain. Näitä nyt taisi olla joku 4 kappaletta vissiin ihan parin päivän sisään niiden testilaitteiden jakamisen jälkeen.
Jenkeissä niitä nyt varmaan on muutama kymmenen jaettu, että sinällään se on niinku hyvin yksittäistapauksista kyse, mutta sitten taas toisaalta prosentuaalisesti aika iso määrä heti niinku parissa päivässä tämmöisen high-end laitteen kohdalla ongelmia. Ja oliko tämä nyt sitten niin, että Samsungihan julkaisi tästä semmoisen hyvin ympäripyöreen tiedotteen eka, että ne tutkii tätä asiaa. Sitten ne ilmoitti, että se myöhästyy se, siinä jo heti seuraava uutinen onkin, että ne tulee siirtämään sen puhelimen julkaisun myöhempään, koska itse asiassa tänäänhän sen oli tarkoitus tulla Jenkeissä myyntiin. Tänään oli tarkoitus alkaa ennakkotilaukset Suomessa. Joo, eikö se ennakkotilaukset tullut jo 23. päivä, kun piti tulla? Suomessa piti alkaa tänään, ja olisiko sitten ollut... Okei. Okay. En mä muista, koska se oli tuolla... Ei, kun tuolla Jenkeissä ne oli myyty jo loppuun, muistaakseni, tyyli ennakkotilaajille. Joo, Jenkkien ennakot oli, mutta katsotaan. No... Meidänhän piti käydä eilen Helsingissä tätä Galaxy Foldia toi käsiin testaamassa ja kuvaamassa videolle ensituntumat, mutta tämä tilaisuus peruttiin sitten heti alkuviikosta. Ja sitten Samsungin nyt peruu ylipäätään tämän myyntiin tulon ja ilmoitti, että se tulee kertomaan lähitulevaisuudessa, että koska tämä ylipäätään tulee nyt sitten myyntiin. Joo, eli ei edes Samsungilla itsellä vielä tiedetä, niin. Että paljonko pitää tehdä muutoksia rakenteisiin ja milloin olisi valmista kauraa. Eli pitäisikö nyt sanoa, että Samsungihan nyt oli ensimmäinen, joka julkisti tämän ylipäätään tämän taittuvanäyttöisen puhelimen, ja ehkä se oli, että he halusivat olla ensimmäinen, koska toi Mate X julkaistiin sitten ihan muutama päivä myöhemmin MWC:ssä, ja joo, se nyt... No, niin nimekkäistä valmistajista kyllä, mutta joo. Joku kiinalainen pikkupaja julkaisi jo. No joo, mutta ne nyt oli ehkä enemmän jotain semmoisia, näytti vähän semmoiselta sekoiludemolta suorastaan se. Mutta siis joo, tosiaan, mutta Huawei ja Samsung, niin Samsung halusi olla ensimmäisenä se, joka julkaisee tämän, ja ehkä se syykin paljastui siinä, että toi Mate X oli kuitenkin aika lailla näyttävämpi ratkaisu ehkä isossa mittakaavassa. Ja nyt sitten kuitenkin tämä taittuva näyttö, tätä on puhuttu, että tämä on taittuva näyttöisten puhelimien vuosi, niin tämä on ollut täydellinen taas katastrofi niin tälle konseptille, tämä alku tässä, kun puhelimet on saatu käsiin. Mutta joo, tilanne on nyt mikä tämä, hinta on edelleen se toista touhutonnia, tai siis kolmatta touhutonnia, mitä se oli 2000 jotain euroa. Tällä hetkellä ei tiedetä tarkkaan, että koska tämä nyt sitten ihan oikeasti tulee myyntiin, minkälaisia rakenteellisia muutoksia tarvii tehdä, ettei noin näytöt paukkuisi. Ja. Sitten oli noi arvostelukappaleet oli kerätty Jenkeillä toimittajilta kaikilta pois, että niitä ei saisi enää pitää käsissä. Ja sitten tässä oli se, että tämä iFixit oli joka on siis tämmöinen jenkkien, eikö tämä ole tämmöinen nyt paikallinen niitten tämä puhelimien korjaus tämmöinen? Joo, näin mä oon ymmärtänyt, niin. Että se tekee sitä ihan oikein korjaustyötä, eikä vaan näitä purkuvideoita niin, elikkä, ja työkaluja. Niin, eli tekevät tämmöisiä laitteiden purkutyökalusettejä niillä on, ja sitten ilmeisesti tekevät tätä korjaustyötä ihan niin kuin työkseen ympäri jenkkejä, ja tosiaan he oli saanut sitten tämän Foldin, he ei ollut Samsungilta saanut mitään arvostelukappaletta, mutta heillä nyt on aika hyvät yhteydet mediaan, joku median edustaja tai jonkun operaattorin edustaja oli antanut tälle iFixitille sen laitteen purettavaksi, ja sitten siinä oli käynyt sillain, että tämä Samsung oli painostanut sitä partneria, joka oli antanut tälle iFixitille sen laitteen, että iFixitin pitäisi ottaa pois näkyvistä se niiden purkuvideo. Ja iFixit täällä sanoi, että heillä ei olisi mitään pakkoa ottaa sitä niin kuin lainkaan mukaan, mutta että, but out of respect for this partner, eli ihan niin kuin se partnerin hyvinvoinnin takia, niin he on ottanut sen pois nähtäviltä. Mutta vähän tämmöinen Samsungilta. No tämmöinen damage-kontrolli siellä on nyt aika iso
käynnissä. Että... On joo, ja unohtunut se vanha totuus, että onhan toi ihan turha toimenpide sinänsä, että kaikki tietää, että toi on ollut linjoilla ja se pitää sen myötä aina olemaan jossain muodossa linjoilla. Kyllä, siinä mielessä se nyt ymmärtää sitten, että koska tämän kyseisen laitteen tämä myyntiin tulo on niin kuin lykätty, ja justiinsa kun tässä on ollut niitä rakenteellisia ongelmia, niin... Ja sitten just, että he ei ole itse sitä sinne iFixitille antanut sillä lailla, että ehkä, no joo, sanotaan näin, että ymmärrän tämän nyt tavallaan tämän damage-kontrollin siinä mielessä, että ehkä joo, että en nyt ehkä sano, että tämä nyt niin ihmeellinen juttu sitten onkaan, ja iFixit nyt reiluna on ottanut sen pois, joten ehkä tästä nyt mennään eteenpäin sitten, että odotellaan. Odotellaan nyt sitten Samsungilta, koska se tulee myyntiin. Mutta joo, tämä on nyt ollut tämmöinen tämän viikon aika iso juttu, tämä Samsungin Galaxy Fold-setti. Ehkä me saadaan se taputeltua tällä. Ja tosiaan meillä piti olla eilen se Helsingissä se video käsin koskettelusessio. Ja nyt kävi näin, ei päästy Foldiin käsiksi, ja katsotaan sitten, koska... mahdollisesti päästään käsiksi, että myöhemmin joskus. Toi Huaweihan ilmeisesti sitä Mate X on nyt heinäkuussa julkaisemassa, eli tässä olisi niin vajaa 3 kuukautta nyt aikaa siihen, että saas nähdä, onnistuuko Samsung tässä ajassa tekemään jotain muutoksia, rakenteellisia muutoksia vai ei, mutta nähtäväksi jää. Nähtäväksi jää, ja sitten se nähdään, kun iFixit tai joku sen purkaa sen lopullisen mallin. Joo, se nyt varmaan noi heikot kohdat on aika hyvin tiedossa, että heti melkein näkee, että miten ne meinaa sitä paikkailla. Mutta joo, mennään eteenpäin. Nvidia julkaisi GeForce GTX 1650 näytön ohjaimen, eli kyseessähän on siis nyt sitten tähän Turing-arkkitehtuuriin perustuva. Tämä nyt on, no kai sieltä, tuleeko sieltä vielä, kai sieltä tulee vielä se joku GeForce GT 1630 ehkä tulee tuonne OEM-valmistajille, ja miksei nyt ehkä myyntiinkään, mutta... Niin, paha sanoa varmaksi, että ei ole joka sukupolvi, ei ole tullut sinne asti näitä. Ja... Mutta toi Pascal-sukupolvi esimerkiksi tuli, eli GT 1030. Ysi-sarjassa ei tainnut olla, että siinä oli 950 tai muistaakseni. Joo. Mut käytännössä tämä nyt on... Tämä välistä ja seuraavassa tulisi taas. Joo, käytännössä tämä nyt on sitten semmoinen kuitenkin ehkä oikein niin pelaa, vielä pelaa, se GT 1030 esimerkiksi tai sitten näin, niin se ei nyt ehkä niin pelaamiseen. Sehän on vähän niin kuin semmoinen integroidun näytönohjaimen joku korvike tai kai sillä nyt vähän on, pystyy pelaamaan, mutta ei nyt ainakaan mitään kauhean ihmeellisesti. Ei, että kyllä se nyt apupiirit varmaan voittaa suorituskyvyssä selvästikin jopa, mutta ei nyt sillä. 720p reso, matalat asetukset, niin varmaan pyörittää. Joo, mutta tämmöisen 2019 vuonna, niin tosiaan GTX 1650, eli tämä on nyt sitten kolmas tonne 16 sarjaan, eli sieltä on tullut 1660 Ti, 1660, nyt tuli tämä 1650. Tämähän perustuu nyt eri grafiikkapiiriin, mitä 1660 ja 1660 Ti. Eli niissä oli käytössä, eikö niissä ollut TU116 ja tässä on nyt TU117 grafiikkapiiri. Joo, juuri näin, että on oma piirinsä ja tässä on vielä tästä TU117 otettu palaan pois käytöstäkin. Että joo, eli tämähän jättäisi toi noin varaa vielä GeForce GTX 1650 Ti, josta onkin tainnut huhuja olla vielä. Että... Joo, huhuja on ollut, mutta saa nähdä, että erikoisesti sinänsä mobiiliversio tästä on täydellä piirillä, eli siinä on enemmän kudaytimiä kuin versiossa. Joo, koska noissa mobiiliversioissa ne kellot on ollut tässä Turing-sukupolvessa aika paljon alhaisempia, mitä tuossa desktop-versiossa, että olisiko sitä jotenkin sellainen paikkailtu vähän suorituskykyä. Mutta joo, tässä oli semmoinen erikoisuus, oli, että Nvidia lähetti toi, tai ei Nvidia, vaan meillekin tuli Gigabyteltä näytönohjain. Tämä tuli varmaan meille jo 2 viikkoa sitten, tai yli 2 viikkoa sitten, ja toi ajureita ei vaan tullut. Muuten ihan hyvä, mutta näytönohjain tuli ja ajureita ei tullut, ja Nvidia siinä sitten ei kauheasti edes infoinut asiasta, ja meillekin tuli näytönohjain ilman, että me oltiin Nvidialta edes kuultu, että ne on tämän julkaisemassa.
Tämmöinen on Gigabiten näytönohjain. Nvidia sitten lopulta kertoo, että ne ajurit tulee saataville sinä päivänä, kun tämä näytönohjaaja julkaistaan, eli 23. päivä, eli samana päivänä, kun näytönohjaaja julkaistaan ja tulee myyntiin, niin lehdistö saa vasta ajurit käsiinsä siinä, missä kuluttajatkin, eli mitään etukäteistestejä tästä ei tullut. Ja toi, se hommahan nyt taitaa olla vähän niin, että tämän GTX 1650, tämän suorituskyky nyt ei hintaansa nähden nyt ehkä ole ihan paras mahdollinen. Voisiko sen näin tiivistää? Onko sinä, Petrus, katsonut noita testejä? Joo, siis olen katsonut ja kyllähän sen voisi noin tiivistää, että RX 570 olisi semmoinen lähin kilpailija AMD:ltä varmaan. Tämä häviää sille kaikissa paitsi tehonkulutuksessa, että tehonkulutus on hyvässä kunnossa GTX:llä, hinta on korkeampi, suorituskyky heikompi, niin joo. Se on sitten jokaisen omien prioriteettien mukaan, että miltä se kuulostaa. Niin, tässä nyt on esimerkiksi, niin sitten tosiaan kun tässä nyt on TechPower-ruppi on ehtinyt ajamaan testit, niin mä vaan katson, että Radeon RX 570, niin se olisi noin Full HD-resoluutiolla 10% suorituskykyisempi kuin 1650. Sitten tämä hinta nyt kuitenkin menee sillä tavalla, että tämä maksaa tämä, ehkä taas mikä Suomi-hinnat on, no jo vähän, ei aina pysty noita jenkkihintoja ihan suoraan suhteuttamaan, niin täällä olisi niinku halvimmalla tällä hetkellä, no gigabytejä lähtisi Multitronicista, tämä on joku mini-ITX-versio, niin 165 €, Zotacia 178 €, 172 €, Palittia 170, no sanotaan semmoinen 170 on lähtöhinta näille 1650 näytönohjaimille Suomessa, ja sitten RX 570. Niin... Tuolla chatissa muuten huudellaan, että olisiko skeneen vaihto, että täällä on striimissä näköjään. Joo, joo, on skeneen vaihto. Hyvä, kiitos tästä. Joo, tosiaan RX 570 niin lähtee 150 € lähtee Saphiren mallia esimerkiksi. ProShopissa näyttäisi olevan 156 toimitettuna. Eli kyllä tässä semmoinen niin 15 € on niin halvimpien mallien, ja muutenkin, että tämä hintataso on, lähtee täältä 150. Eli parikymppiin voisi melkein sanoa, että on suurin piirtein halvempi tämä RX 570. Ja sittenhän tässä oli vielä semmoinen, että tässä ei myöskään ollut sitä Turingin N-venkkiä videoenkooderia käytössä, eli tässä oli niin kuin sama taso Voltan enkooderi, eli siis käytännössä Pascalin toi videoenkooderi. Siinä Turingin enkooderissahan oli suorituskykyä ja kuvanlaatua pystytty parantamaan jonkun verran, että tämä ei myöskään tarjoa niitä etuja striimaamiseen. Jossain oli muistaakseni maininta, että 15% olisi ainakin tuohon Maxwelliin verrattuna, Pascaliin verrattuna, niin, Voltasta ei taida olla vastaavia testejä ihan tehtykään. Joo, ei taida olla. Mitäs tässä nyt sitten ehkä sen enempää sanoisi, että Full HD-pelaamiseen, mitäs täällä oli nyt saanut toi, millaisia ruudunpäivitysnopeuksia oli sitten esimerkiksi, oliko näillä Battlefield 5:ssa, täällä on 57,9 fps. Mitähän nämä käyttää? Näillä on muistaakseni aina maksimiasetukset noissa per resoluutio, tai siis anti-aliasingia ehkä ei, mutta muuten maksimit. Niin kyllä tuossa vähän detaileja katsomalla pitäisi järkevää suorituskykyä saada. Miksei nämä voi listata niitä niiden käytettyjä kuvanlaatuasetuksia? Ne on jossain? Test setupissa on muistaakseni joku maininta. Joo, all games are set their highest quality settings under, unless indicated otherwise. Joo, okei. No joo, kyllä tosta sitten, jos toi ultralla vetää toi noin, niin tommosen. No ehkä tässä jossain high medium asetuksilla saadaan yli 60 fps, mutta tässäkin nyt jo, no Radeonihan on tässä Battlefield 5:ssa on vähän
paremmalla kantimilla, mutta täälläkin on 74 fps on niin jo full HD-resoluutiolla ultra-asetuksella. Eli tässä jyrää aika rajustikin. Oliko näillä Tomb Raideria käytetty nää? On näillä Shadow of the Tomb Raider. Ulkoa muista. On näillä. Okay, joo, mutta tämäkin on aika hurjaa, että Tomb Raiderissakin on niin 9 fps toi noin RX570 suorituskykyisempi. Eli jos nyt lähtisin ehkä itse sanomaan, että jos haluaa niin mahdollisimman halvan, jos uutta konetta hankkii, jos haluat mahdollisimman halvan Full HD-pelikoneen, niin RX570 on varmaan aika lailla hyvä valinta siihen. En näe ehkä oikein itse tämän GTX 1650, tota, jos ei se nyt sitten ole ihan puhtaasti joku tehonkulutus, siinähän toi on toi 1650 todella tota toi todella vähävirtainen. On todella vähävirtainen. Ja se on sitten se just, että pienen kokoonpanohan saa helpommin tehtyä kuin sillä paljon enemmän lämmittävällä RX570. Joo, totta. Mutta totta. On sekin sitten vähän, että onko se ero kuitenkaan sitten esimerkiksi, jos miettii noita GTX 1060 viime sukupolvesta, mitkä on selvästi, tai no 3 gigan malli on suurin piirtein samaa tehoa, ehkä vähän nopeampia, 6 gigan sitten selvästi nopeampi tämä. Niin onko se sitten sen arvosta? Niin, tässä on kuitenkin aika paljon parempi suorituskyky tietty näiden hinnat uutena on yli 200 sitten, että jos sä joudut täällä budjettiluokassa puljaamaan, niin on tästä 30 tämä ero. Aivan niin, että niiden hinnat ei olekaan laskenut vielä sinne asti. Ei. Olin ajatellut, että olisiko siellä on kuitenkin sitten toi RX 580-570 niin suoria kilpailijoita noille 3 ja 6 gigan malleille. Että ei. Ja sitten tämä on kuitenkin, no tämä, niin tämä on, joo totta, joo tuo RX 570 tosiaan kilpailee tuon GTX 1060 sen 3 giga-version kanssa sitten aika yksi yhteen, että niillä on aika kovaa kilpailu tuossa sitten keskenään. Mutta toi, tämä on nyt tulossa meille testiin joka tapauksessa ensi viikolla, ainakin ajetaan testeen, tietysti saadaan onko artikkeli vielä ensi viikoksi valmiiksi, mutta tota, testinäytkis on. Meillä on tuossa noin RX 570 ja 1050 Ti ja olisiko sitten toi 1060 3 gigan malli. Ja tässä nyt oli se Nvidia mainosti tätä myös tätä näytönohjainta. Mä en tiedä, kuinka paljon niitä nyt sitten käytännössä oli. Että tämähän ei vaadi referenssisuunnittelu, ei vaadi tota lisävirtaliitintä. Ja itse asiassa tässä EVGA-mallissa ei taida ollakaan sitä. Ei kun on täällä EVGA:nkin mallissa tämä lisävirtaliitin. Mutta ilmeisesti jotain malleja OEM-valmistajille ainakin on tulossa, sit, missä ei ollenkaan lisävirtaliitintä. Eli semmoiseen tämä nyt voi olla ihan hyvä, että sulla on joku valmis, jonkun merkkivalmistaja, joku valmis kokoonpano ilman ulkoista näytönohjainta, niin saa iskettyä tämmöisen. Tämmöiset tota, toi, no, niin siihen sitten kiinni, niin kyllähän siinä mielessä niin ihan hyvä upgrade ja pelipäivitys on mahdollista tehdä, mut raaka suorituskyky nyt ehkä pienoinen pettymys, voisi sanoa. Kyllä, sitä voisi aika hyvin noin tiivistää. Jeps. Ja lisää sitten aiheesta, kun saadaan artikkeli julki. Katsotaan nyt sitten, mennään takaisin tuonne uutisrintamalle, mitä siellä oli vielä. Oi heita. Yllätys, yllätys. Uusi viikko, uudet ajurit niin Nvidialta kuin AMDlta. Nvidian ajureissa oli suurimmat tota, toi, noin uudistukset nyt just virallinen tuki tälle GTX 1650 näytönohjaimelle ja sitten oli Mortal Kombat 11 Anthem ja Strange Brigade peleille. Ja sitten oli myös samaan aikaan juuresta karsittiin pois nyt sitten tuki 3D Vision tekniikalle, eli tämähän oli se Nvidian 3D-lasi härdelli joskus noin 10 vuotta sitten julkaistu. Suurin piirtein, mutta kyllä sitä vielä ei sitten hirveän kauan, kun tuli vielä uusiakin näyttöjä, missä oli tuki mukana. Joo. Tuki vaati sen, että ostaa sitä erikseen ne lasit ja kitit. Mutta. Joo. No nyt se on ainakin lopullisesti kuopattu sitten tämän ajuripäivityksen myötä, eli ainakaan tukea ei enää ole. Ja sitten tota,
Aha, eli pois myös Kepler-arkkitehtuurin näytön ohjaimille. Eikö niissä vain, siis... vain kannettavien puolelta, mikä aha. on aivan järjettömän kuulunen ratkaisu mun mielestä. Työpöytä Keplerit on edelleen tuettuja. Aha, okei, okay, okei, okay, selvä juttu. Mikä? No niin, no joo, okei. Okay. Eli nyt sitten niin Kepler mobiiligrafiikkapiirien omistajat, niin enää ei niin näytönohjaajanajureita sitten päivitetä vai? Ei, ellei sieltä sitten jotain tietoturvapäivityksiä joskus myöhemmin tuu, mutta suorituskyvylle ja tällaisille niin ei ole tulossa enää päivitys. Mikä se toi, no, niin toi Kepler-sukupolvi nyt, onko se sitten niin 600 ja 700. Niin 600 ja 700. Mä rupesin miettimään, että miltä vuodelta ne nyt on sitten, että se on julkaistu 2012. No joo, on siitäkin nyt 7 vuotta tiettyä aikaa. Että... No, en tiedä. Kyllähän se, niillä nyt vielä jotkut pelit pyörii niillä huippumalleilla. Että... Oliko tähän joku perustelu, että minkä takia ne on leikattu pois? Ei ole ainakaan julkisesti kerrottu mitään perustelua. Ja kuulostaa sinänsä vielä erikoisemmalta ehkä se, että voi ajatella, että OEM-valmistajat tuskin enää päivittää niitä ajureita. Mm. Mutta sitten kuitenkin on jo julkaissut näitä uusia DCH-mallin ajureita, jossa ei tarvitse välittää lainkaan siitä, mitä se OEM-valmistaja päivittää tai ei päivitä, vaan ajuri asentuu joka tapauksessa. Joo, okei. Okay. Selvä juttu. Erikoista. Tai... No, näillä mennään. Mikäpä minä olen tuomitsemaan, jos näin päättää omille tuotteilleen tehdä, niin joku syy siinä voi olla. Radeonin ajureiden puolella vissiin merkittävin päivitys oli Mortal Kombat 11 tuki. Joo, niissä ei juuri mitään muuta ollut. Joo, eli päivittäkää ne ajan tasalle. Missä siellä mennään? Sielläkin mennään Radeon Software 19.4.3 versios. Ei nekään nyt ainakaan saanut tuota nimeä mistään selvennettyä kauheasti. No, kyllä toi sinänsä on ihan looginen. Eli siinä on vuosi, kuukausi ja monesko ajuri uutisessa. Aha, no niin. Okei, no se selventää sitten vielä asiaa jonkun verran. Inteliltä uusia prosessoreita kannettaviin ja työpöydälle. Eli nyt täältä päivitty sitten ensinnäkin kannettaviin tuli nyt sitten 8-ytimiset prosessorit, eikö näin? Juu, sinne Core i9-sarjaan tuli 2 mallia. Joo, eli se on nyt sitten se suorituskykyisin malli on nyt sitten kannettaviin tästä lähtien. 8-ytiminen Core i9, 9980 ja HK. Joo, siellä on HK sinistä myynnissä. Joo. Ja se on tukee myös virallisesti ylikellutusta, kuten se K-kirjain osoittaa. Joo, totta. Eli siinä saa, sen kanssa saa sitten noin näytönohjojen valmistajat softat pystyy varmaan tarjoamaan jotain ylikellotustukea ja näitä saa varmaan aika vapaasti sit valmistaa ja asettaa toimimaan vähän millaisilla vakiokelloilla tahansa. Koska näissähän prosessoreissahan tämä kannettavissa tuo kellotaajuus määräytyy hyvin pitkälle sen kannettavan jäähdytyspotentiaalin mukaan, että mille tasolle, se kellotaajuus sitten asettuu. Mutta tuossahan niin. Oli erikoisena sinänsä toi Core i7-9850H, se ei virallisesti tue ylikellotusta, mutta Intel on antanut OEM-valmistajille luvan ylikellottaa sen boost-kellotaajuutta, jos jäähdytys on kunnossa, että sitten se voi sattua samaan 5 GHz. Joo. Tämä on just tätä niin kuin tämän oman malliston täydellinen niin kuin tuhoaminen, että sulla on tuommoinen K-malli, mitä saa ylikellottaa vapaasti. No se on, no joo, okei, se ero on varmaan se, että sitä K-mallia pystyy myös käyttäjä sitten vielä ylikellottamaan vapaasti. Joo, mutta olettaen tietenkin, niin. Että BIOSissa on nämä valikot sitä. Joo, varten, niin, joo. Ja niissä aika usein noissa kannettavissa nykyään valmistajilla on aina semmoinen ohjelma siinä, millä pystyy sitä ylikellottamaan. Aivan, joo. No sitä ei tuossa omassa ThinkPadissa ei sellaisia ole, niin joo, ei tullut joo. Esimerkiksi. Ja sitten taas toi, oliko se sanoksi, että toi 9850H oli semmoinen, että valmistaja pystyy itse vähän puljaamaan tuon turbo. Joo, eli 4,6 GHz on vakio boost-kellotaajuus, mutta jos jäähdytys on kyllin hyvä, niin toi valmistaja voi laittaa 5 GHz asti. Joo, ja kannattaa muistaa, että tämä turbo boost-kellotaajuus, mitä nyt täällä markkinoidaan 5 GHz, niin sehän on siis vain yhden ytimen maksimikellotaajuus. Ja
Ja vielä sekin on aikaraja. Aikaraja. Siinä voidaan niin, pyöriä. Tuon tehonkulutuksen niin kuin rajoissa. Eli tämähän on hyvin tämmöinen markkinointihenkinen kellotaajuus, tämä Turbo Boost-kellotaajuus. Sen takia meilläkin on kannettavien artikkeleissa, otetaan tuolta nyt itse asiassa esille, pelikannettavat ja tuosta nyt vaikka uusin Asuksen ROG Strixi kannettava. Eli meillähän on artikkeleissa, kun me testataan näitä IoTechissä käytännössä, niin mehän monitoroidaan täällä prosessorin kellotaajuutta suhteessa lämpötilaan, niin tästä aika hyvin näkyy tämä, että miten kun lämpötila nousee tänne 90 asteeseen ja näin, miten kellotaajuus putoaa täältä alun 4 gigahertsistä tänne noin 3,6 gigahertsiin ja siellä se sitten rupeaa pysymään, eli kannettavissa tämä suorituskyky on, täytyy käytännön tasolla mitata pitkäkestoisemmassa rasituksessa, koska se lämpötila on niin iso tekijä siinä, että miten se suorituskyky käyttäytyy, eli nämä on ihan suoraan sanottuna ihan tämmöisiä höpö-höpö kellotaajuuksia nämä tämmöiset, millä näitä niin valmistajamarkkinoi näillä jollain 5 GHz turbokellotaajuudella. Elikkä... Ja sitten voidaan lisätä vielä lisää höpö-höpöä vähän päälle, eli noissa i9-malleissa on uusi velocity boosti, millä voi boost-kellotaajuus nostaa vielä 100 MHz korkeammalle, jos ei lämpötila rajattu vastaan. Joo, ja noin taulukosta ilmoitetut kellotaajuudet on nimenomaan sitten sen velocity boostin kanssa. Aha, okei. Okay. Huippumallillakin jää vajaaksi 5-8. Joo, ja siis ne on hyvin hetkellisiä niin kuin semmoisia piikkejä, että okei, että ne prosessorit pystyy tosi pieneen aikajänteeseen vaihtamaan sitä kellotaajuutta, ja se suorituskyky, se on sitten vaan semmoisen ison kellotaajuusvaihtelun summa, että millä tasolla se kellotaajuus sitten vaihteli. Että itse olen ehkä niin kuin sen kannalta, että niin kuin tollai yleinen toimivuus ja sulavuus ja kaikki tämmöinen, että mitä vakaampi se kellotaajuus niin kuin olisi, niin kannattaisi niin kuin itse semmoista käytäntöä. Että kyllä ainakin tuossa näytönohjaimissakin niin kuin huomaa jotkut AMDn puolella ehkä nyt nämä viimeaikaiset high-end näytönohjainten julkaisut, varsinkin Vega ja toi Radeon 7, niin kuin se kellotaajuus sahaa siellä niin kuin aivan koko ajan niin kuin näin, niin ei se nyt niin kuin sen ruudunpäivitysnopeuden kannalta, vaikka sillä saadaan niin kuin se keskimääräinen ruudunpäivitysnopeus yllättävänkin hyvälle tasolle, niin se näkyy siinä 99% tai sitten semmoisessa yleisessä sulavuudessa vaan, että kun on niin kuin tasainen kellotaajuus, niin kyllä se peleissä varsinkin ja näin, niin kyllä se toimivuus vaan on niin kuin silmämääräisesti sulavampaa silloin. Joo, siis kyllä mä kans kuulun tähän leiriin, että heittäisin noi boostit ja turbot sun muut vastaavat hiuksista, sanonko mä minne. Joo, ja siinä on se, mutta siinä on vaan se, että nykyään nämä vaan niin kuin tätä suorituskykyä, se on pakko vetää vaan sinne piirisuunnittelun, jäähdytyssuunnittelun niin kuin ihan sinne rajoille. Ja sitten sun täytyy niin kuin keksiä semmosia, että kun sulla on kaiken näköisiä erilaisia skenaarioita, niin sä et voi vaan niin kuin semmoista yhtä skenaariota valita sieltä, koska silloin jossain toisessa peliskenaariossa sä vähän niin kuin voit menettää sitä suorituskykyä, että siellä pystyttäisikin vielä venyttämään sitä pidemmälle. Niin sen takia näitä tämmöisiä turbo- ja boost-tekniikoita on, että... On juu, totta kai, mutta itsellä niin on just se, että niin ajatus siinä, että jos mä ostan vaikka just jonkun tietyn näyteohjaimen, niin olisi se kiva, että se ei olisi tuosta silikonilotosta, eli siis piilotosta suomeksi kiinni, että miten se sattuu sitten kellottumaan käytännössä. Joo, ja sitten kun se puutteen heittely, niin se heittelyhän on siis tosi, se on tosi raaka, kun se on niin kuin satoja megahertsejä, ja kyllä se nyt niin kuin ihan maalaisjärkikin sanoi, että jos sun joku, jos sä, tai grafiikkapiirin kellotaan joskin heittelee niin kuin 100-200 megahertsiä koko ajan, niin kyllä se vaan niin kuin jollain tasolla näkyy siinä niin kuin tekemisessä ruudunpäivitysnopeudessa ja semmoisessa perussulavuudessa. Mutta joo, joka tapauksessa tämän kanssa nyt eletään. Tilanne on se, että piirit tuottaa lämpöä ja lämpötila on ongelma ja kellotaajuutta joudutaan kontrolloimaan ja optimoimaan sen mukaan. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että Intelilta on nyt sitten 8 ydintä tarjolla myös tuonne kannettaviin, pelikannettaviin ja miksei nyt ihan tuommoisiin workstation kannettaviinkin, näitä varmaan tullaan sielläkin näkemään. Ja tämän myötähän nyt sitten myös valmistajat julkaisi ja päivitti heti noita pelikannettava mallistojaan. Sä olit siitäkin pistänyt uutisen kehiin.
Joo. Siellä oli nyt ensimmäisenä oli ehtinyt päivittämään nämä vähän niin kuin komponenttivalmistajapuolen tyypit. Raseri nyt ehkä ei siihen kategoriaan, mutta nämä, on vähän nämä varmaan toimii vähän tämmöisellä joustavammalla aikataululla, mitä sitten taas noi isot HP:t ja Acerit ja tämmöiset. Joo, HP:kin on vissi jo ehtinyt esittelemään, mutta en ainakaan kirjoittaessa löytänyt vielä, että olisi pressiä tullut, että on tulossa 9. sukupolven prossua käyttävä ja 240 Hz näin. Jeps. Ja katsotaan nyt nopeasti läpi sieltä, mitä siellä oli, niin kuin, että Asukselta oli, Asukselta tuli useampi, aukastaas tuosta nyt, siellä oli tämmöinen taulukkokin sieltä. RGB-valaistusta näkyy olevan ainakin jo tämmöistä niin kuin kannettavan pohjasta tulevaa toi. Eli Asukselta nyt tuommoinen niin kuin perus 10 mallia tuli nyt niin kuin tässä näin, että siellä on niin kuin desktop replacementtia, eli nämä on nämä 17-tuumaiset aika järeät, lähes 5 kilon painoiset. Eikö tämä ROG Mothership, tämähän esiteltiin Sessissä. Tämähän oli tämmöinen... Joo, niin kuin, se oli aika mielenkiintoisen näköinen. Tämähän oli mielenkiintoisen näköinen vee. Joo. Katsotaan. Mä itse asiassa laitoin siinä meidän uutisessa itse asiassa linkkiinkin siihen. Okei. Okay. Mä uutiseen vielä. Joo, mä katson tosta noin vielä, että millainen. Tässä oli jotenkin eikö tää niinku vähän niinku ollut joku tämmönen niinku modulaarinen, joo, eli tästä niinku irtoo tää näppäimistö irtoo omakseen ja tää näyttö. Tästä tää niinku muuntautuu vähän tämmöiseksi niinku desktop kokoonpanoksi. Tää on ihan hauska, juu, ihan hauska näin. Systeemi. Hyvä kyllä. Idea sinänsä kyllä, joo. Mitään, mutta joo. Tai no niin, mahdollistahan toi esimerkiksi just sen, että voi käyttää periaatteessa, otat jonkun mininäppiksen, jolle tykkää tosta, ja, tai jonkun vaikka mekaanisen täysnäppiksen, jos siltä tuntuu, ja joo, siis pakko sitten raahata mukana kaikkia osia. Joo, kyllä mä niin kuin näen, tässäkin on, taas kun puhutaan näistä pelikannettavista, niin tää on kyllä semmoinen tuotekategoria, että tää jakaa porukkaa niin kuin aika hyvin kahtia, eli on semmoisia ihmisiä, jotka ei ymmärrä tätä koko konseptia. Siis ne ei voi mitenkään ymmärtää, että minkä takia joku haluaisi tämmöisen kannettavan, millä pystyisi pelaamaan. Että vaikka se painaa 5 kiloa, että miksei osta sitten niin kuin pöytäkonetta. Ja sitten on taas semmoinen käyttäjäryhmä, jotka näitä käyttää ja ostaa ja on erittäin tyytyväisiä tähän. Ja se elämän tyyli tai elämän tilanne on semmoinen liikkuva, tai että sä oot paljon kahdessa eri paikassa, eli se semmoinen niin kuin pöytäkone ei ehkä ole semmoinen vaihtoehto. Mutta tähän me ollaan ainakin törmätty tosi paljon meidän tuossa artikkeleiden kommenteissa ja ylipäätään keskustelua tässä aiheessa. Et hyvin tämmöinen mielipiteitä jakava tuotekategoria. Tämmöinen välihuomio, chatin puolelta, että YouTubessa ei kuulemma lähetys näy. Joo, en osaa sanoa, minkä takia se ei sinne oppa mahtunut linjoille. Se on toi Restream-palvelu, mitä me käytetään tässä. Että se tuuppaa YouTubeen ja tuonne Twitchiin samanaikaiseksi. Ja Twitchissä näyttää oleva livenä, mutta YouTubeen ei, ja sitä ei nyt oikein voi tästä kesken lähetyksen toi noin alkaa säätämään. Eli upitaan sitten tonne YouTubeen heti tämän lähetyksen päätteeksi tämä viikkokatsaus, joten tulee katsottaviksi sinne, ei nyt vaan suorana. Joo, mutta tosiaan täällä oli nyt sitten tuotekategorioista, oli täällä Asuksella, niin täällä oli nyt nämä desktop replacementit, missä se täällä nyt oli se, tossa noin tämä. Sitten sieltä tuli Zephyrus-sarjaa, joka oli tämä niiden semmoinen aika slimmi-sarja, se semmoinen ohut, ja sitten oli vielä tämä Strix Scar ja Strix Hero ja Strix G. Nehän on sitten... Ne on niitä perusmallisia niin sanottuja, vähän peliä. Ja siellä on erikoisesti taas yksi, vaikka tämä oli nyt niinku Intelin 9. Kyllä. Niin joukossa on yksi Ryzen kone myös. Joo. Mikäs toi, onko toi nyt apupiiri vai mikä toi Ryzen 7 3750H? Picasso vai mikä sen Raven Rytkä-päivityksen nimi nyt sitten olikaan. Mutta eihän sitä ole julkaistu vielä virallisesti. On, ainakin osa niistä on julkaistu. Tuonne mobiilipuolelle vai? Niin, ainakin ne mobiilipuolen ekat apupiirit julkaistiin ihan vuoden alkupuolella. Joo, oliko ne perustuu edelleen, sen plussaan perustuu edelleen. Joo, okei.
ei ole vielä tuohon uuteen arkkitehtuuriin. Eli... Ei, selvä. Se on sitten 4000 sarja joskus ensin. Mm, joo. No täytyy katsoa itse asiassa. Tuossa nyt on, mä veikkaan, että näitä on meille tulossa testiin, että täytyy vähän katsoa, mikä näistä on semmoinen. Toi Mothersippi kiinnostaa niinku ehkä tuona konseptina. Se on niin erikoinen toi irrotettava ja toi räjäytettävä vehi. Ja sitten tietenkin toi on toi G703, niin se on vaan se on niin järeä se kannettava runko, että sillä saadaan aika semmoinen maksimi suorituskyky vaan tuommoisesta pelikannettavasta irti. Ja sitten tietenkin nämä striksisarjalaiset nyt on vähän enemmän tämmöiset kuluttajatason peliläppäreitä hintansa puolesta, ja ollaan lähempänä 2 000 varmaan kuin 3 000. Ja tämä nyt tietenkin on myös ihan mielenkiintoinen nyt sitten tämä Zephyrus G, jossa on tämä Ryzenin prosessori, että kyllä se nyt jonkinnäköinen läpimurto on myös AMD:ltä tämän Ryzen tulemisen myötä. Onhan niillähän oli Asuksen kanssa tämmöinen peliläppärikonsepti, missä niillä oli ihan desktop 2700, enkö siellä oli, ja 1700 tai joku. Niillä oli tämmöinen aikaisempikin joo malli. Että... Joo, ja siinä taisi olla AMD:n oma näyttöskin, tuossahan GTX 1660 Ti. Mutta sanotaanko nyt näin, että... Onhan tämä koko kannettava mobiilipuoli ja varsinkin pelipuolella, niin tämä on ollut täysin Intelin niin kuin dominanssia. Et tässäkin on nyt 10 mallia julkaistu, niin täällä on nyt yksi Ryzenin prosessori on joukossa. Niin sinällään se on kyllä ihan mielenkiintoista nyt nähdä, että miten se pärjää siellä. Tässähän on nyt käytännössä sitten... No en oikeastaan edes tiedä, että tällähän nyt ei välttämättä ole suoraa verrokkiakaan tässä. Mutta olisi ihan mielenkiintoinen nähdä, että olisi niinku vähän samantapainen runko. Olisiko sitten toi Zephyrus M, mikä olisi ehkä konfattu vähän samoilla sisuskaluilla, niin voisi olla ihan mielenkiintoinen vaan nähdä, että miten suorituskyky, lämpötilat ja akkukesto on verrattavissa. Joo, ja kyllä mä nyt voisin kuvitella, että jollei nyt sitten Asukselta, niin joltain toiselta tulee kyllä hyvin joo samankaltaisella konfiguraatiolla olevaa verkkoa. Kyllä, se on lähinnä vaan se, että tietenkin, että mitä jos sen saisi jopa siihen samaan runkoon tai hyvin samanlaiseen runkoon, joo, niin siinä saisi sellaisen mahdollisimman, koska se on kuitenkin sitten taas se on niin monen tekijän summa sitten taas se, että millaiset tuuletin profiilit on ja kaikki tämmöiset, se täytyy testata hyvin on totta, joo läpikotaisin. Mutta joo, sieltä tuli, katsotaan noin muut vielä. Kika... Voisin sen verran tuohon vielä palata. Joo. Mulle tuli ihan äsken mieleen tuosta Ryzen mallista, että siinähän voi tulla mielenkiintoisia ongelmia käyttäjille Fysaksen kanssa, koska NVIDIAllahan on edelleen voimassa se, että jos on toisen firman näytöksiä, niin Fysax-kiinnitystä ei voi käyttää. Jahas, missä sitä nykypäivän käytetään sitä Fysax? Aika harva peli niin. Se onneksi on edelleen se GPU-kiihdytetty, mutta niissä muutamassa sitten niin voi tulla tenkkapoo vastaan. No, se jää nähtäväksi sitten käytännössä. Tuleeko tämmöistä vastaan? Mutta joo, tosiaan Gigabytehän sieltä veti oman Aorus-pelibrändinsä alla sitten. Näitä meillä ei olekaan ollut testissä, näitä Gigabyten pelikannettavia. Mä en itse asiassa ole ihan varma edes, että kuinka laajasti näitä Suomessa on ollut myynnissä. En mä usko, että on ihan kauhean laajasti ollut. Et katsotaan, onko tämä julkaisu nyt semmoinen, että toi Gigabyte sitten alkaisi näitä markkinoimaan enemmän Suomessakin. Ja sama juttu vähän Razerin kanssa, ei niittenkään kannettavat ole kyllä missään kauhean isossa näkyvässä roolissa tai noilla Suomen markkinoilla. Joo, suurin osa taitaa, jotka niitä ostaa, niin on sitten myynnissä Jimsin tyyppisissä niin kuin näissä verrattain pienissä, ettei onkohan noita edes missään Giganteissa. Onko Razerin peliläppäri Jimsissä myynnissä edes? En ole, mä vaan oletin, että siellä jos jossain. Ei siellä kyllä ole, veikkaisin. Niin mun mielestä toi Razerikin melkein taitaa olla Suomessa, niin kuin noi laitteet, niin ehkä saa niin sieltä Razerin verkkokaupasta ostaa sitten toimitus Suomeen. Että... Katsotaanpa, Suomessa olisi, ei kyllä täällä on toi hinto.fi, niin ProShop, Jimsi, Dusti, niin verkkokauppa myy. Razerin kannettava oikein vai? Joo, Razerin kannettavia. Täällä on useita malleja jokaisella. Ja...
CD-onissakin näköjään. Mä yritän etsiä toi Jimsin kotisivuilta ja ei löydä. Raser-hakusanalla ei löydy kannettavat. Eikö mulla ole joku näppäimistö, että hiiret täällä valittu? Joo, no niin, okei, otetaan sana takaisin. Joo, löytyy näköjään näitä täältä Jimsistä. Eli on Suomessakin myynnissä. Ei ole kyllä kauhean näyttävästi, eivät ole kyllä jotenkin olleet esillä, tai että aika tuommoinen sleeper-brändi kyllä. Mutta joo, tämmöinen päivitys 2019 vuodelle pelikannettavia. Uutta prosessoria ja justiinsa noita GTX ja RTX-näytönohjaimet nyt on niissä vahvasti esillä ja mukana. Sitten jatketaan prosessoriuutisilla. Täältä tuli mielenkiintoinen toi roadmappi julki nytte. Pienellä toi varauksella ehkä voi suhtautua. Näistä nyt ehkä ei aina tiedä, että ovatko totta vai ei, mutta mä väittäisin, että tämä on kyllä aito tämä roadmappi. Joo, kyllä se hyvin aidolta sinänsä vaikuttaa. Ja onhan noilla valmistajilla just on näitä omia presentaatioitaan. Ja varsinkin tämä jälkimmäinen näistä roadmapeista, niin siinä on vielä merkitty ilmeisesti noin aikataulut sen mukaan, kun ne tulee valmistajalle, eikä varsinaisiin tuotteisiin. Eli just täytyy hahmottaa se, että joku Intelin tapainen firma, niin nehän kertoo siis julkisesti jotain niiden suunnitelmiaan, mitkä on semmoista niiden niin kuin omat viralliset aikataulut ja tämmöiset. Sitten he kertoo medialle jotain tietoja aikatauluista, tekemisestä ja tämmöisestä. Ja sitten Intelillä on valtava määrä eri tuotekategorioissa asiakkaita, joita täytyy briefata vuosiksi eteenpäin, jos he haluaa, että Dellit, Lenovot, HPt, Amazonit, Googlet, tämmöiset ostaa niiltä jotain, niin siellä täytyy olla vuosiksi eteenpäin ne suunnitelmat niin kuin selvillä, päivityksiä, ylläpitoa, tämmöistä ajatellen, ja näitä tämmöisiä roadmap-dokumentteja on liikkeellä monissa eri kanavissa. Ja aina silloin tällöin niitä sitten jostain päätyy myös meille median nähtäväksi ja julkisesti nähtäväksi. Nämä ei ole tarkoitettu julkisesti nähtäville, mutta se nyt on meidän ilo ja etu, että niitä aina sieltä täältä vuotaa ja me päästään uutisoimaan näistä. Ja me myös kuluttajat ja media ymmärretään sitä niiden julkaisuaikatauluun. Mutta jos nyt mennään vähän tähän suunnitelmaan, eli nyt ollaan toinen kvartaali 2019, ja ehkä nyt mielenkiintoisin on tämä S-sarja, joka on tämä desktop-prosessoreiden toi nykyiset Core i9, Core i7 ja Core i5 9000-sarjalaiset prosessorit. Coffee Lake S-Refresh nimellä mennään. Joo, ja se S-sarja näyttää varmaan surullisimmalta, että 2022 aikaisintaa sitten 10 nanometriä. Joo. Kyllä, ja tässä nyt tämä näyttäisi siltä, että tässä vedettäisiin nyt niin kuin ensi vuoden maaliskuulle. Ja jos tämä nyt on sen valmistaja, tai mistä tämä ikinä onkaan vuotanut, tämä ei nyt välttämättä ole ihan tarkkaan tämä Intelin välttämättä aikataulutus, mutta semmoinen niin kuin suuntaan antava. Eli voisiko olla ehkä, että ensi vuoden sessissä tultaisiin julkaisemaan näillä näkymin Comet Lake. Julkistus voisi niin olla siellä, ja ehkä noiden Xeon-mallien julkaisu jopa, että ne tulee neljänneksen näköjään etuajassa. Mutta sieltä olisi tulossa nyt tosiaan, tuosta on huuttu jo pitkään tuosta 10 ytimisestä Comet Lakeista, ja se olisi edelleen 14 nanometrin valmistusprosessilla, Elikkä, mitä tässä nyt oikein sanoisi? Surullista, mutta toisaalta Intel itse just kommentoi asiaa, että 10 nanometriä on ihan aikataulussa, jopa paremmin kuin piti. Joo, tässä tietenkin täytyy myös ymmärtää se, että Intelillä on intressejä monessa muussakin tuotekategoriassa kuin tämä desktopissa, mutta ehkä meidän näkökulmasta tämä desktop on nyt se oleellisin, tietenkin myös samalla haastavin Xeonien jälkeen se tuotekategoria. Mutta joo, suunnitelma olisi nyt, että ilmeisesti näillä 9000-sarjalaisilla mennään käytännössä tämä vuosi,
8 ydintä ja 9000 sarjalaisilla. Ensi vuonna luvassa siis päivitys uuteen koodinimeen, Comet Lake S:ään, ja se toisi sitten mukanaan 10 ytimisen biisirun sieltä. Sitten mennään vuoteen 2021, Gu2 käytännössä, tai vuosi eteenpäin, ja sieltä olisi tulossa tämmöistä koodinimen, mä en ole aikaisemmin kuullut itse asiassa sitten, kuin Rocket Lake, oliko sulla tullut vastaan? Joo, ei ole mullekaan tuttu aikaisemmin. Että... Joo, eli Rocket Lake tulisi sitten 2021 ja edelleen 14 nanometrillä. Mitä ne meinaa tässä nyt niinku päivittää tässä? Et onko siellä tulossa ne Ice Lakein jotain uudistuksia? Niin, vai? Ice Lakeit tulee ainakin ihan kulma kannettavia sellaisena, mutta palvelimiin ne aiotaan saada kanssa ensi vuonna jo. Mutta onko tämä joku, onko tämä Rocket Lake nyt joku, niinku, onko tämä joku niinku 14 nanometrin variantti Ice Lakeista vai mitä ne tässä päivittää nyt muuta kuin tota kaksi ydintä lisää? Niin, paha sanoa, että siinä voi kannettavien puolella on ehkä ekat viitteet siitä, että jos siellä olisi XE-arkkitehtuurin näytöohjaaja, koska siinä on erikseen mainittu, että siinä on 14 nanometrin grafiikkaohjaaja mukana uudessa ja Y-mallissa. Joo. Ei kuitenkaan vaan U-malleissa, mutta kuitenkin. Joo, No, jää nähtäväksi, mutta siis ainakin näiden aikataulujen mukaan nyt tässä, mitä on niin kuin nähtävillä, niin spekulaatiot nyt sanoo kuitenkin, no sanotaanko nyt näin, että jos sieltä nyt tulee, sieltähän tulee nyt kesällä tulee sitten Zen 2 -arkkitehtuuri ja sieltä tulee nyt sitten Ryzenin 3000 sarjalaista työpöytäprosessoria, johon on nyt aika vahvasti myös se ydinmäärä, kyllä mä sanoin, että näiden perusteella sieltä on pakko tulla nyt se 10 tai 12 ytiminen työpöytävariantti. No, chipsetille. Chipletille. Aivan. Chipletille on tilaa, eli niin. Mikään ei estä sitä sen suhteen, että 16 voisi mahtua. Niin, no joo, en mä usko, että onko välttämättä... Onko sitten käytössä 16 on eri asia, mutta niin. Niin kuin, että mä sanoin siitä, että 12 kuulostaisi niin kuin... Koska... Se voisi olla, että 3000 sarjaa on 12, 4000 sarjaa sitten uusilla chipleteillä 16. Niin, ja varsinkin ehkä nyt vielä mennään sillä, että 3000 sarjaa olisi 12 ydintä, ja siellä olisi edelleen se 16 ytiminen Threadripper sitten, se on se hetti-alusta. Ja... Joo, mutta se taitaa sitten olla se lähtömalli siellä. Niin, joo, mutta lähinnä vaan se, että mä niin kuin jotenkin en näe, että 16 ydintä tulisi tähän desktopille, koska sitten taas se on tarjolla sinne Threadripper-alustalle. Joo, ei se varmaan 3000 sarjassa tosiaan tule, mutta pirujen puolesta se olisi niin. Ja sitten toisaalta AMD saa kurottua sen mahdollisen arkkitehtuuri IPC-suorituskykyvajeensa sillä kahdella lisäytimellä kiinni Intelin 10 ytimiseen verrattuna. Niin, se onkin mielenkiintoista nähdä, että onko siellä sitä IPC-tappiota enää kuinka paljon. Niin, se varmasti kaventuu. Niin. Sitten on vaan se kellotaajuuskisa käytännössä. Niin, siinä on käytännössä ydinten lukumäärä, minkä todennäköisesti Zen 2 tulee voittamaan tai tarjoamaan pari lisäydintä. Sitten IPC-suorituskyky ollaan varmaan hyvin lähellä. Mä nyt veikkaan, että se olisi jo tosi iso jytky, jos AMD sen vetäisi niin kuin ohi, mutta varmaan ollaan niin kuin ihan muutaman prosentin sisällä käyttöskenaariosta ehkä riippuen. Ja sitten tosiaan tämä kellotaajuuskisa, minkä mä uskon, että Intel kyllä vie sen. Näin mä kanssa voisin kuvitella, että Intelillä on niin hiottu tuo prosessi kuitenkin, että ei ole varmaan TSMC:n 7 nanometrillä paljon sanottavaa sitä vastaan. Se jää sitten tuolla prosessoripuolella mielenkiintoisesti nähtäväksi, että siinä missä Intel nyt vetää sitten 2022 vuoteen asti 14 nanometrillä ja 10 ytimellä, miten se TSMC:n 7 nanometriä, ja tuossa ajassa niillä taisi olla kyllä suunnitelmissa joku vielä 7 nanometrin päivityskin muistaakseni. Niillähän on muistaakseni toi 5 nanometriä vai 6 nanometriä, kun ne nyt ilmoitti, että olisi suunnittelun osalta valmiit. Että tavallaan, että pystyykö jopa, että jos suorituskyky saadaan kurottua tasoihin, niin
pystyykö jopa se 7 nanometriä tai päivitetty 7 nanometriä, niin mä uskon, että pystyy aika hyvin haastamaan kuitenkin tehonkulutuksen, virrankulutuksen, lämmöntuoton suhteen 14 nanometriä, koska toi 8 ytiminen Core i9-9900K on jo aikamoinen kiuas prosessoriksi. On kyllä. Mutta, kyllä siellä, niin. No, saa nähdä mitä tekevät, että kyllähän siellä nyt selvästi on jotain tehty, kun 14 nanometriä pukataan ja jotain uudistuksia ainakin on jokaiseen lykätty. Niin. Joo, ja sitten täällä on tosiaan niin tätä client CPU planning roadmapia, ja näistä nyt sitten tämä H ja G-sarja on sitä, mikä tämä on itse asiassa vähän lyhyemmällä aikajänteellä, siinä missä tämä oli tämä desktop-puoli oli 2022 asti, niin tämä on vaan nyt ensi vuoden loppuun asti. Ja tässä nyt näyttäisi sitten, että täältäkin olisi tulossa Gu 2 2020, olisi tulossa 10 ytiminen Comet Lake H olisi tulossa nyt sitten. Nämä onkin nyt jo tässä julki, tämä Coffee Lake H-refressi. Itse asiassa nämä on aika hyvin, nämä aikataulut piti paikkaansa, joo, koska tässäkin on nyt tämä 8 ytiminen, niin Q2 2019, niin se on juurikin näin. Joo, mutta tässä on niin vissiin tarkoitus tuossa just sielläkin mesoimapissa, että näissä on, kun valmistajat saa sen prosessorin sinne omaan tuotantolinjaansa, että joo, saadaan tehtyä niitä kannettavia ja muita. Mutta kyllä tämä Q2 tarkoitti, tämä oli Intelin julkaisu myös. Niin siis tämä oli tämä 8-ytiminen Coffee Lake H-refresh, niin Q2, niin tämä oli Intelin oma julkaisu. Missä kohtaa se on? Siellä ihan ylhäällä siinä H-G-seriessä ja se punainen Coffee Lake H-refresh-palkki. Aivan niin, tuossa niin toi 14 nanometriä. Niin, kyllä. Niin. Eli tämä piti paikkaansa, tämä 2Q19 launchi, mikä nyt tällä viikolla tuli. Tämä on Q2. Aivan niin, että PRQ, eli se on toi, niin kuin, että se on varmaan valmistajalle tullut tuossa vuoden ensimmäisellä neljänneksellä. Niin, joo, Q2 launch. Niin toi PRQ tarkoittaa joku product qualification tai joku tämmöinen näin. Niin, joku tämän niin, tyyppi. Sitten siellä on mielenkiintoinen, oli tuolla Rocket Lake-puolella. Tuossahan oli klientissä 14 nanometrin grafiikka. Joo. Q-sarjassa olisi kuitenkin sit 10 nanometrin grafiikkaa tulossa tuossa ensi vuoden loppupuolella. Niin, täällä joo, tosiaan toi U-sarjaa. Joo, no sehän on se XCX, hetkinen, mutta 2000, niin, 10 nanometriä. Tästä ollaan luvattu, että se grafiikkapiirien julkaisu olisi silti vasta niin kuin Q4 2020 XC-arkkitehtuurilla. Joo, mutta jos tässä nyt tosiaan on se, kun se tulee tämä product qualification noille kannettavan valmistajille, niin kyllähän se on helposti 2021 vuonna, mikä tuote on ulkona asti. Kyllä. Mutta joo, sitä ehkä nähdään sitten paremmin. Ja täälläkin on Ice Lakein perässä lukee Limited tosiaan, että kyllä tässä aika puljaaminen vielä on Intelillä tuon 10 nanometrin ja 14 nanometrin välillä. Kyllä mä sen sanon, että hyvin ne on 14 nanometriä kyllä toi hyödyntäneet tietenkin pakon edessä, mutta on siitä saatu kyllä aika hurjasti irti tuotteistusta. Milloin se Broadwell julkaistiin? Sehän oli ensimmäinen. Niin, hetkonen, mitä se on? Broadwell Intel. Se on 2000 toi 2014 oktober, eli neljä ja puoli vuotta sitten. Ja tämä Broadwellihän tuli desktopille. Tämä tuli siis niinku 5000 sarjassa. Neljä ja puoli vuotta sitten 14 nanometriä ja 4 ydintä, ja nyt on niin kuin suunnitteilla tällä hetkellä 2021 loppuun 10 ytimellä mennään. Että no, se on niin kuin mielenkiintoista tietenkin, että Intel on nyt saanut tässä ihan 2 vuoden aikana yhtäkkiä pumpattua tuosta 14 nanometristä ja se niin kuin neljästä ytimestä tuonne 10 ytimeen, että olisikohan tätä tapaa, mietin jos AMD olisi sen arkkitehtuuria saanut julki ja kilpailukykyiseksi. Mä vähän veikkaan, että tämä roadmap, mikä tässä edessä nyt on, niin tässä lukisi Rocket Lake S ja tässä lukisi 2/4C ja 14 nanometriä. Ja
Jep, luultavasti näin, että jollei mitään muuta hyötyä kuluttajalle AMD näistä Ryzeneista, niin ainakin toi, että ytimet lähti nousemaan. Ytimet lähti nousemaan, joo, että tota, hyvin on niitä lisätty. Selvä juttu. Sitten mennään vielä tässä näitä uutisia. Fractal Designilta tuli Define S2 Vision kotelo. Ja tästä tuli kaksi mallia, tästä tuli RGB-malli ja sitten tuli tota Blackout-versio. Ja tämä nyt on yhtiön ensimmäinen RGB-valaistu kotelo. Kai sitäkin voi jonain meriittinä nykypäivänä niin, pitää. Onko se että... siis hyvä meriitti vai mennäänkö huonon puolelle? Joo. Fractal Design on tunnettu tämmöisenä hyvin konservatiivisena, hyvin varmaan pohjoismaista suunnittelulinjaa pitävänä, hyvin kulmikkaana, simppelinä designina. Joiltain osin ehkä ovat jo vähän jääneet tuolla designillaan nyt siitä kelkasta, eli Kokkosen kanssa tuossa juttelin, että ehkä tämmöisen RGB-julkaisun sijaan nyt toi niiden runko ehkä kaipaisi jonkinnäköistä päivitystä tai uudistusta, mutta toi... Mennään nyt tällä toistaiseksi, eli tässähän oli nyt tässä Vision-mallissa, tämähän pohjautuu hyvin pitkälle tuohon R-sarjaan, R-sarjaan ja sitten vaan S2 on vissiin niin. Oma runkonsa. Joo, kyllä joo, S2-sarjaa, ja mutta tässä oli nyt lasipaneelit, oli, eli tässä on kylkipaneelilasi ja etupaneelilasi, oliko tässä on toinenkin kylkipaneelilasi ja... Joo, ja katto on myös lasia, mutta siinä tulee mukana sitten tuommoinen vaihtoehtoinen kattopaneeli, jos haluaa sinne tuulettimia ja ilmanvaihtoa. Eli jos tosiaan haluaa kattoon pistää jäähdyttimen tai ilmankiertoon, niin tässä oli tämmöinen joku, tämä lasipaneeli otetaan pois ja sitten sinne laitetaan tämmöinen alumiinilevy, mihin saa tuulettimet ruuvattua ja sitten siinä oli vissiin joku täyttöletkun reikä ja sitten siihen tulee tuommoinen tuuletusritiillä, onko toi myös pölysuojana toimii. Mulla itse asiassa tuli tää kotelo itselle, niin mä en ole ehtinyt vielä avaamaan sitä, mutta suurin ehkä semmoinen ongelma tässä nyt oli tää hinta. Tää on niinku aika tyyris. Tää maksaa niinku 200, suositushinta on 255 euroa, mutta tämähän oli Jimsillä jotain 279 euroa, vai mitä tämä nyt oli oikein? Joo, se on se, jos suositushinta on... 280. Niin, jos suositushinnat on perinteisesti taas Saksan verokannalla, niin siinähän tuleekin suurta saa sitä erosta saman tien. 280. Itse asiassa sen verran kun mä tuota hintaa katoin, niin katoin vain, että Jimsiltä löytyi kolinkin. Otetaan tuosta nyt tota... Kolinkilta löytyy tämmöinen kuin Observatory RGB-ikkunallinen miditornikotelo, niin no okei, tämä nyt on ihan tämmöinen puhdas ihan vaan kuvaa katsomalla niin kuin vertailu, mutta tämä maksaa 74 euroa tämä Kolinkin kotelo. Tässä on kolme RGB-tuuletinta, sisuskalut on mitä on, mutta joka tapauksessa Fractal Designin kotelo maksaa, niin oli lasipaneelit oli edessä ja kyljessä, ja Fractal Designin kotelo maksaa 200 euroa enemmän. Se on prosentuaalisesti niin 74 eurosta 274 euroa, niin se on tosi paljon. On se, ja sitten toki kuitenkin on ihan samalla tavalla EATX-koppa ja niin poispäin, niin. Niin, että mua jopa itteen ehkä kiinnostaisi vaan niin vähän niin ottaa käpisteltäväksi ja katsottavaksi itse, että mistä se 200 euroa niin tämmöisessä kotelossa voi tulla. Mulle, se on se pohjoismainen design. Mulle ei ihan ei kyllä aukea, mutta joo, tämä oli vaan tämmöinen ihan niin mielenkiintoinen vertailu tähän. Onhan tämä nyt aika... varmasti tukevampaa rakennetta kuin toi Kolinkki ja näin. Et täytyy nyt katsoa, tuleeko meillä joku pildi tähän näin vai missä muodossa testataan tämä. Mutta mä pidän vähän kovana tätä hintaa, 280.
Mitä noi maksaa edes? Mitä toi maksaa toi? On se ihan, on se siis ihan älytys. On 200 on toi vero, Saksan verohinta tolle Blackout-versiolle. Joo, mut sit... joo, ja... 50 pelkkää RGBtä. Niin mä olet, mitä toi maksaa toi Define S2? Aa, niin, se vanhempi malli. Niin, tai siis se, mikä siitä on. Mikä se nyt on, mikä siitä on? Se on ihan Fractal Design S2 mun mielestä, ja sitten siinä on Black-versio ja joku tämmöinen. Miksen mä löydän Jimsiltä sitä? Tossa se on. Niin kato, kun tämä maksaa, tämä Define S2, niin tämä maksaa 140, tämä maksaa niinku 149, 145 euroa. Kai, se on toi karkastun lasi. Siinähän on vaan yksi lasiikkuna, niin. Onko se edes karkaistua siinä S2-sessa. Kyllä mä kuvittelisin, että tää on. On tää karkastulasi, karkastusta lasista. Niin voiko noin lasipaneelit sitten olla oikeasti niin paljon? Mitä noin, eikö Corsairiltakin ole tommonen Corsairin koteelot? Minkä hintaisia nää on? Niin no kyllä tää, no, tää Obsidiani on nyt kalliin. Eikö tämä ole aika tämä Corsair Crystal Series, niin tämähän nyt on vähän samantapainen tämä. Tässä on lasipaneelit tässä toi joka puolella, niin tämä maksaa vaan 190. Ja on tuossa nyt aika lailla tota hintaa kyllä fraktalilla. No se on se pohjoismainen suunnittelu, no lisä, joo. Sehän on maailman parasta suunnittelua, vai miten me sitä itsekin mainostetaan Suomessa. Niin. No joo, näin. No täytyy katsoa, meillä varmaan jossain vaiheessa tulee tämä testi, mutta mä sanon nyt ainakin lähtökohtaisesti, että 280 euroa hintana niin on kyllä aika kova. On tässä nyt fraktalin omat tuulettimet, mutta kyllä noissa kaikissa on tuulettimet niin kuin mukana. Ja... on, eikä noi varmaan kuitenkaan niin paljon kalliimpia tuulettimia ottaa tälle itsensä kannalta niin. Ainakaan. Jos ne kotelossa noita niinku dumppaa mukana, niin kyllä niiden hinta on niinku aika vähän. Että se nyt tässä oli tietty, että oliko nämä 140 mm tuulettimia? Että toi, on joo, jo, kaikki se, neljä. Niin, että se nyt tietenkin ehkä voi vähän sitä tehdä, mutta ei ne nyt niille kymppiä enempää maksa itselleen. En usko, että niinkään paljon. Mutta joo, semmoinen uutuus Fractal Designilta ja sitten tota, siellä oli ihan tänään, kun sä olit pistänyt uutisen, Applen tuleva iPhone 360 asteen renderöintivuodossa. Eli tämä nyt alkaa vissiin tämä niiden kolmois... Se hirvittävä kamerakyhmy, kyllä. Tämä nyt alkaa vissiin tässä. Joko tämä on nyt niinku... Joko tämä on nyt niinku vuoden trollipalkinnon voittaja tämä, että niillä on jossain design speksissä tommonen, tai sitten on jo niinku oikeasti tulossa markkinoille, mutta tota, kyllä tämä hurjalta näyttää tämä heidän kolmoiskamera setupiinsa. Joo, siis mä katselin sitä, kun oli aiempi vuosi tuolta se DigitInin kautta julkaistu. Joo. Niin, tota, niin se näytti ihan kivalta, siinähän oli se pyöreä LED-valo tota, niin yhden kameran ympärillä. Ja... joo. Kyllä. Ja kamera kyhmy muutenkin kaikin puolin järkevämmän näköinen. No, ei siinä. Applella ensi syksynä sitten nähdään, että mikä se on ja millä toi noin ylisanoilla tämä tullaan esittelemään. Että kyllä mä uskon, että tähänkin joku hyvä näkökulma saadaan, että miksi tämä tämmöinen on, mutta kyllä tämä hurjalta näyttää tämä heidän ratkaisunsa. Mutta jäädään odottelemaan. Mielenkiintoista nyt nähdä, miten nämä prototyypit tässä vielä edistyy tuota kohti valmista julkaisua. Että... aivan, että onhan tässä vielä aikaa ennen julkaisua, että voi olla tietenkin, että siinähän on se, että huhujen mukaan tulee taas se kolme mallia, niin eihän sitten tiedä, että mistä mallista tämäkin. No tämä on se, se perusmalli, mutta... joo. Mutta... jäädään odottelemaan, se on ihan mielenkiintoista. Viimeisenä täällä uutispuolella oli sitten vielä, että Intel on tuon osavuosikatsaus. Tuliko siellä jo noin liikevaihdot ja nämäkin julki samalla. Niitä mä en katsonut. Mikäs se oli? Intel Financial Finan. Katsotaan nyt samalla, saadaanko tähän toi. Tuliko siellä osavuosikatsaus? Tota, joo, tulihan siellä. Joo, tuli näköjään, löysin itsekin tuossa jo. Katsotaan, mitä siellä tehtiin. Ensimmäisen neljänneksen liikevaihto $16.1 miljardia, eli se on pysynyt samana kuin viime vuonna, eli ei nousua siellä. Katteet on tippunut vähän huonommaksi. Joo, ja
toi voitto laski 4,5 miljardista 4 miljardia, eli 11%. Yllättävän paljon toi noin. Niillähän oli hirveä ennätysvuosi oli viime vuonna. Ja oli. On noin ja nyt hyvällä mallilla toi noin. Onhan noin, kun toinen tekee liikevaihtoa vähemmän kuin säävoittoa, niin joo. Ei siinä paljon huolestua tarvii varmaan Intelin pöksyissä. Mutta toi on toi. Toki toi, että R&D-puolellekin on mennyt sitten vähemmän rahaa sitä myötä, kun huomattu. Tulee vähemmän sisään. Joo, ja tämä on ehkä huolestuttavin, tämä katteen tippuminen neljällä pinnalla, eli se ei ikinä ole hyvä juttu toi. Ei, mutta minkäs teet, kun 14 nanometriä pitää puskea ja sirujen pitää kasvaa kuitenkin siinä, niin kasvaa alas. Joo, PC-centric business nyt oli kuitenkin noussut taas 4%, mihin noi kuuluu, noi työpöytäprosessorit sun muutkin, eli se nyt pienimuotoisessa nousussa kuitenkin edelleenkin, eli PC-master race siellä niin kuin jyskyttää. Siihen taitaa kuulua kaikki tosin sitten niistä kannettavista siihen tehotyöntämään asti. Kyllä, kyllä. Ja siinä yhteydessä vaan, mistä olit tuon uutisen poiminut, eli Intelin omien sanojen mukaan 10 nanometrin prosessi etenee jopa aikatauluaan paremmin, eli tässä nyt taidetaan vaan viitata siihen heidän ihan viimeisimpään ohjeistukseensa, jossa puhuttiin, että tämän vuoden jouluna tulisi nyt sitten niitä laitteita. Tähän nimenomaan nähden, eikä siihen alkuperäiseen vuoden 2016 aikatauluun tietenkään. Justiinsa näin, eli faktahan on se, että Intelin koko 10 nanometriä on ollut aika sekasotku ja aika epäonnistunut, ja nyt näiden uusien linjausten mukaan se on nyt sitten etenee aikataulua paremmin, eli joulusta täällä nyt edelleen varmaan niin kuin realistisesti puhutaan, että sieltä on tulossa näitä Ice Lake U vähävirtaisia kannettavia 10 nanometrillä myyntiin jouluksi. Juuri näitä, ja sitten ensi vuoden puolella palvelimiin samoja vehkeitä, tosi iso. Joo. Se on millä ydinmäärä, eli Xeon Xalaple-perheeseen. Niin. Joo, kyllä. Ja siinä, missä näitä tulee vähän virtaisiin kannettaviin ja tuonne Xeoneihin palvelinpuolelle, niin tämä desktoppi on nyt sitten tavallaan lukittu tuohon 14 nanometriin, eli sitä kapasiteettia ei käytetä siihen. Ehkä kertoo siitä sitten taas, että palvelinpuolella on vaan pakko pystyä sitä tehonkulutusta ja virronkulutusta myös niin kuin laskemaan, ja siellä sitten taas epykki, että jos siellä ruvetaan menettämään markkinaosuuksia bisnestä, niin se on sitten isompi kolaus, mitä desktopilla voidaan ehkä antaa vähän enemmän siimaa. Joo, näinhän se on, että kyllähän tuo palvelinpuoli on se Intelin leipä niin sanotusti, että sieltä ne isot rahat tulee. Ja sitten justiinsa mobiilipuolella tietysti vaan ne piirit ei ole niin monimutkaisia ja kellotaajuudet ei ole niin korkeita, eli ehkä se mobiilipuoli menee just sen takia, että niitä piirejä on vaan helpompi sillä 10 nanometrillä valmistaa sinne mobiiliin. Että joo, nehän on tosiaan pieniä, kuten noissa vuotoneissa roadmapissa oli, että 2 ja 4 ydintä. Joo. Selvä homma. Katsotaan sitten tuolta lyhyesti puolelta vielä nopeasti, että mitä siellä oli tarjolla, ei nyt mitään ihan ihmeempiä. Ryzen 3000-sarjan apupiiri oli päässyt korkattuna, eli mikäs piiri tämä nyt sitten on? Tämä on nyt sitten jo sitä... Se on se Picasso. Picasso, eli olisiko se nyt sitten näitä, mitä löytyy siitä, tämmöinen, mikä löytyy siitä, tämä nyt on 3200, mutta joo. Joo, toihan oli vissiin 3200G-malli vissiin tai jotain. Joo. Tosin siitä tuli sitten mielenkiintoista toinen vuoto, että tuossahan ei varsinaisesti näy samassa kuvassa sitä Hitspreaderia. Toinen vuoto, jossa olisi ollutkin tilattu se juotettu se Hitspreader, mitä ei ainakaan ekan sukupolven noissa apuissa ollut. Niin, apupiirit on ollut lämpötahnalla ja desktop-prosessorit on ollut juotettuna näistä Ryzeneista. Näin se on ollut tähän asti, mutta saan nyt sitten nähdä, voi olla, että tietenkin testaa kumpaakin ja päättää sitten, päättänyt jommankumman niistä tai sitten tulee lottoa, saa nähdä. Joo, sitten toi jota puhelimia valmistanut, jota devices on haettu konkurssiin. Tämähän oli tämä venäläistaustainen, niillä oli semmoinen e-ink-näyttö siellä laitteen takana. Meilläkin taitaa, mulla ei ole itse asiassa varmaan jo täällä, Kokkosella vai täällä tuo Tampereella, se ensimmäinen jota-fooni taidettiin testata muropakettiin joskus.
Joo, mutta sehän oli ihan mielenkiintoinen idea sinänsä, mutta ei se oikein länsimaihin ikinä levinnyt. Ei se joo, vaan semmoinen konsepti, mutta joo, oli meillä testissä ja näyttää taru olevan loppunut. Tämä voitaisiin ehkä mainita, että täällä oli Nokia 9 Purevievo oli saanut nyt päivityksen. Tässä oli joku jamppa oli raportoinut tämmöisen erikoisen ongelman, että sormenjälki luki ja toi rupesi toimimaan hänellä sillä tavalla, että sen sai esimerkiksi jollain ihan millä tahansa auki käytännössä. Mut joo, ja meillä taisi olla TechPVS:nkin puolella pari, jotka varmisti, että näin tuntuu tai käy. Joo, tähän oli, Nokia oli vastannut tähän näin, tai Sarvikas oli vastannut, että he ei ole pystynyt toistamaan tätä ongelmaa, mutta pyytänyt tämän tyypin itse asiassa laitteen itselleen testattavaksi. Että tästähän oli tätä sormenjälkilukijaa kritisoitiin tuossa Purevievissä aika rajuin otteen, ja tämä päivitys tosiaan piti sen toimintaa parantaa, mutta nyt sitten sen päivityksen myötä on vissiin tullut vähän jotain muita ongelmia. Johtuuko ne nyt sitten jostain siitä, että tämän laitteen niitä sormenjälkiä ei oltu poistettu sieltä ennen kuin oli, jotenkin päivitys oli sotkenut ne, mutta mikä homman nimi mahtaa olla, mutta niin, sitten niin, no, jos sä purkkapaketilla saat puhelimen no, auki, niin joo, joo. Niin. Joo, mutta ilmeisesti tätä nyt tutkitaan parhaillaan, mutta ei tämä nyt kauhean hyvää lupaile. Oli vissiin parantanut vähän tämä päivitys sen kameran toimivuutta. Siinä oli ollut vissiin siinä kamerassa semmoista ongelmaa, että kun akkuvaraus oli vähäinen, niin se oli ruvennut kaatuilemaan se kamerasofta tai jotain tämmöistä. Sehän nyt on vähän harmi, että mehän ei nyt pystytä tätä itse testaamaan, koska niitä oli niitä Purevie 9 testikappaleita Suomessa niin vähän, että niitä on nyt kierrätetty sitten median kesken, eli kun me saatiin se ihan ensimmäisten joukossa, niin me ollaan jo jouduttu lähettämään se meidän testikappale eteenpäin, ja nyt kun täältä tuli näitä päivityksiä, niin nyt me ei pystytä millään tasolla näitä sitten niin kuin testaamaan, että tämä on vähän ikävä puoli tässä, testauksessa. Sehän on näitä realiteetteja, joo. Jos valmistaja ei laita paljon niin laitteita liikkeelle. Niin kyllä, joo. Se on tietenkin aina mahdollista, mutta niin kuin ei sekään nyt ole se ratkaisu niin sanotusti. Joo, ja mielellään me näitä kokeiltaisiin sitten ja raportoitaisiin meidän lukijalle näitä ensikäden kokemuksia, mutta tässä tapauksessa nyt sitten niin kuin näin. Ja OnePlusalta tuli ilmoitus, että se on nyt varmistettu 14. päivä toukokuuta on OnePlus 7-sarjan julkaisutilaisuus, ja sieltä nyt odotellaan sitten tosiaan normimallia, OnePlus 7 ja sitten vielä Pro-mallia, ja sitten vielä erillistä 5G-versiota siitä, eli varmaan nyt Suomen markkinoita nämä kaksi ensimmäistä koskee ensisijaisesti, ja toi 5G-malli sitten joskus myöhemmin, kun 5G-verkot avataan. Tämä perus OnePlus 7-mallihan oli aika lailla yhden suhde yhteen melkein siitä OnePlus 6T:stä, ja nyt tämä Pro-malli taisi tuoda sitten mukanaan sen pomppaavan etukameran sieltä sisuksista. Jep, näinhän sitä on nyt puhuissa ja vuodoissa sanottu. Jep. Että perusmallissa rauta päivitty ja Pro-mallissa sitten uutta näkökulma ja funktionaalisuus. Niin. Mutta jaa, saas katsoa nyt sitten, jos sieltä tulee nyt tosiaan kolme mallia seiskaakin. Ja sitten tietenkin varmaan T-päivitykset myöhemmin puolen vuoden päästä, niin rupeaa menee aika sotkuksi toikin tuohon pikkuhiljaa siitä. Niin, näin se on. Ettei lähde ihan lapasesti se mallien määrä. Kyllä se sitä mukaan, kun valmistaja kasvaa, niin odotukset kasvaa ja kaikkea mahdollista. Se tarkoittaa sitä, että ollaan siitä alkuperäisestä ideasta jo vähän siirrytty ja siirtyy fokus sitten kilpailemaan tuonne ihan muiden tahojen kanssa. Niin sanotusti ollaan itse pian se flagship, jota muut sitten tappaa. Mutta jäädä odottelemaan, ja mä uskon, että tämä on meillä heti tuoreeltaan kyllä testissä, että varmaankin saada artikkelia hyvissä ajoin linjoille. Lenovo oli esitellyt Z6 Pro lippulaivapuhelinta, mutta tämä nyt ei niin markkinoille Suomessa ole tulossa, eli käykää lukemassa, jos kiinnostaa. Eipä noissa nyt muissa, noi Meitsut ja Oppot on vähän semmoisia, että LG siirtää älypuhelinvalmistuksen Koreasta Vietnamiin, niin alleviivaa ehkä nyt sitä, mikä toi LG:n älypuhelinbisneksen tilanne on noin yleisesti. Se voisi ehkä tässä vielä mainita ihan mielenkiintoinen sinänsä, että jos noista minitietokoneista tykkää, niin GPD on tuomassa ilmeisesti sitä Raven Ritkellä tai Picassolla
Embedded-sarjan Ryzen apupiirillä kuitenkin tuommoista käsikonsolimaista kannettavaa tietokonetta. Niillähän on Windows, Intel-pohjaisia ollut useampi Windowsilla, ja olikohan jollain muullakin käyttöjärjestelmällä jossain kohtaa. En muista sitä varmaksi, mutta... Joo. Mut ihan mielenkiintoisen oloinen konsepti, ja ilmeisesti ne on ollut ihan toimivia, mitä on joitain testejä katsellut niistä minitietokoneista, niin saas nähdä mihin toiset, ja meneekö pelitkin vähän parempaan suuntaan. Oliko tästä jo jotain, niin kuin, oliko tämä, että tämä oli tämmöinen niin käsi kannettava tietokone toi? Joo, siellä on nyt vanhempia malleja. Joo. Löytyy netistä, ja tuossa on nyt sitten tulevan malli piirilevy. Joo. Selvä. No, jäädäänpä odottelemaan. Näillä on valitettavasti näillä joillain custom-ratkaisuilla ollut vähän paha maine siinä, että eivät välttämättä aina aikataulussa mene, kun ruvetaan tekemään. Joo, toi GPD on mun käsittääkseni ihan hyvin saanut noita tuotettua ulos asti kuitenkin. Että sen takia luotto onkin vähän parempi kuin monen muuhun, vaikka se Smach Z, mikä piti tulla pari vuotta sitten vissiin alun perin, vai milloin sen piti, niin sehän on vaihtellut koko ajan jatkuvasti, että mitä rautaa sieltä löytyy. Joo. Nyt uhkailevat, että jokos nyt tulisi tänä vuonna. Aika isohan tämä laite näyttäisi olevan kuitenkin, että toi pohja tuossa nyt. Joo, no kaikkihan on tietenkin suhteellista, niin. Että mikä on isoa ja iso pieni. No joo, no jos siinä nyt on toi näppäimistö ja noi, joo, ehkä se menee tuohon konseptiin hyvin. Mutta joo, selvä homma, siinä oli asiat käyty läpi. En mä nyt usko, että me käydään sen enempää noita mitään tuleviakaan, että toi käsiteltiin jo toi GeForce GTX 1650, sitä testaillaan ensi viikolla, ja jotain videoakin sieltä on varmaan tulossa. Kokkonen on nyt ollut lomalla tämän viikon, se palailee vissiin huomenna Suomeen, joten siellä varmaan painetaan ensi viikko kaiken näköisten testien ja artikkeleiden kimpussa, eli palataan siihen asiaan sitten ensi viikon viikkokatsauksessa. Selvä juttu, kiitoksia Petrus, eiköhän me pistetä tämä lähetys pakettiin. Jees, ja lähdetään viikonlopun viettoon. Meinaatko tuossa illemmalla mittaa striimiä vai oletko tiukasti telkkarin ääressä katsomassa, kun ensi pelaa? Niin, tänään alkoi tosiaan se Telian eSports Series Subilta. Mitäs siellä oli nyt tänään luvassa? Onko siellä jotain pelejä oikein tänään luvassa vai? Siellä on mun käsittääkseni tänään ensi vastaan, mikä se toinen joukkue nyt sitten mahtoi olla. Siis mä en ole sen, siis mikä siinä on siinä televisiosarjassa se konsepti, siis pelaako siinä aina yhdessä jaksossa kaksi joukkuetta vastakkain vai? Se on ilmeisesti siis ihan liigatyyppinen, jossa sitten televisioidaan noita pelejä vaan. Aha, okei. Okay. 40 tonnia on niinku jaossa. Joo, selvä. En ole itse nyt niin Counter-Strikein kilpapelaamisen skeneen keskittynyt tai muutenkaan, mutta sinällään niinku konseptina, joo, täytyy sanoa, että ehkä mahdollisesti kyllä television tulen avaamaan, koska kyllä mä sitä arvostan, ja se on hieno nähdä, että ehkä joku aikaa sitten ei olisi uskonut, että perjantai-iltana primetimeen Subilta tulee Counter-Strikea. Kuitenkin käsittääkseni ihan studiolla ja haastatteluilla ja tämmöisellä selostettuna. Elikkä... Kyllä, että sitä varten on ihan rakennettu oma studiopuolella toistaiseksi pysyvä ainakin. Siellä pelataan koko liikaa. Joo. En tiedä sitten, onko ne kuinka usein siellä pelaamassa, mutta... Ite kerran viikossa nyt ainakin tulee noita pelejä. Joo, itse kun on junnuna aloittanut noi tietokonepelit, niin se semmoinen palaute siitä ehkä vanhemmilta oli semmoista niinku ajanhaaskaus ukon kuljettamista on toi tietokoneella tekeminen, niin sinällään niinku ihan mukava nähdä, että siitä nyt kuitenkin sitten primetime televisiossakin pelaillaan nykypäivänä, että niin se maailma vaan muuttuu. Niin, se maailma vaan muuttuu. Joo, ei kyllä ikinä Doomia pelatessa ajatellut, vaikka sitäkin tuli Deathmatchissa jossain koulun 386:lla koitettua, niin eipä tullut mieleen, että tämä olisi urheilulaji ikinä. Kyllä. Jes, mutta hei, katsotaan ehkä tänä illalla pelistriimiä, ehkä ei, en osaa nyt ihan vielä sanoa suunnitelmista. Hyvää viikonloppua kaikille, ja palaamme asiaan taas ensi viikolla. Viikonloppuja kaikille täältäkin, ja noniin, näin tehdään. Morjes. Moro.